nuorten hyvinvointi Oulussa on aika laajasta lajita, että on tosi huonovointisia nuoria ja sitten tosi hyvävointisia nuoria, että se vähän riippuu, että miten on osa saanut apua ja että onko uskaltanut ottaa apua vastaan. Ja tosi moni nuori ei uskalla hakea apua, vaikka ne tarvitsisi sitä. Ja sitten ne saattaa miettiä, että no, miten mä nyt pärjään, miten mä jaksan mennä kouluun, miten mä jaksan tehdä töitä tulevaisuudessa, miten mä jaksan mitään. No varmaankin justiinsa ne kokee epävarmuutta niiden ulkonäössä ja sitten miten niiden pitäisi käyttäytyä muiden ihmisten kanssa. Moni on vaikka tosi ahdistunut koulusta tai stressaantunut. Yksi mun vanha kaveri oli se, että teki jotain itselle, mitä mä en olisi halunnut, että se olisi tehnyt. Ja kyllä se on tärkeää pitää kaverissa huolta. Sitten miten on katsonut, kun se väkivallan käyttö nuorilla on lähtenyt vähän lapasesta. Että niitä saa lukia artikkeleja, joka on vähän iltalehdestä, että puukko hellut täällä. Se on ehkä vähän huolestuttavaa jo. Tosi moni nuorista justiinsa ei välttämättä edes niin kuin tajua, että niillä saattaa olla joitakin ongelmia. Niin musta tuntuu, että se on vähän silleen niin kuin piilossa. No itse mä en näe sitä silleen, että nuorilla olisi vaikea puhua niin kuin toisten sen kanssa asioista, vaan se on just se ongelma, että ei pysty puhumaan aikuisille. No yhden kaverin kanssa tulee puhuttua ja ehkä silleen täällä äidin kanssa. Niin kuin vakavista ongelmista silleen, niin kuin jos vaikka joku on huonosti, vaikka masentaa tai jotakin, niin ei sitä yleensä hirveästi ainakaan kaveritten kanssa puhuta. Tosi moni nuori kokee kotiasiat tosi vaikeana puhua, että sä voit mennä näkemään sun ystävää, mutta sit kun sä palaat kotiin, niin siellä saattaa olla asiat huonommin. Ja se on niinku tosi vaikeaa lähteä kertoa ystäville, että joo, mun kotona on tapahtunut tätä ja tota ja mulla on huono olla siellä. Tosi moni piilottelee sitä omaa pahaa oloaan ja sitten no esimerkiksi vanhempien kanssa puhuminen, niin se riippuu vähän siitä, minkälaiset lähtökohdat sulla on tai minkälaiset välit sulla on ollut sun vanhempiin